No niin, moi vaan. Tää ei olekaan taas tuttu keittiön pöytä, vaan ollaan toisaalla ja unboxataan Mac Mini. Ja tuota noin, niin tässä ei paljon unboxaamista oo. Täällä on tämmönen. Ja tuota noin, niin ilmeisesti tosta se nostetaan, siinä on tuommoinen muoviläystä. Ja tota, täällä laatikossa niin täällä on tota virtajohto, tuollain viksusti pakattuna. Ja sitten on pieni ohjevihkonen, ei taida sen kummempia olla. Hei hei! Ja onko täällä tota, on täällä ompukki, niin kuin pitää aina olla omput. Tämmösiä ohjeita. Ja tosiaan niin eipä tää tän kummempi, tää on tämmönen alumiininen tota alumiininen laatikko. Ja tota noin niin otetaan se tosta nyt auki, niin täällä lukee pohjassa Mac Mini. Levysoitin olis. Ja mitäs täällä on liitäntöjä? Katsotaan tosta näkyykö. No just näkyy. Siinä on tota virtanappi, virtajohto, sitten on tota Ethernet, HDMI, 2 Thunderbolt-liitintä, USBja, on 4 kappaletta, noin, ja sitten oli tota toi kaiutin liitäntä, toi taitaa olla muistikortin lukija, mikähän ihme tämä oli. No, se jää nähtäväksi. Mutta eipä tää tän kummempi laitos oo. Tästä näin, jos on näppis ja hiiri ja näyttö omasta takaa, niin saatiin, kun tää on ehkä halvin vaihtoehto saada Mäkki itelleen. Eli sen pitemmittä puhetta me aletaan omppoilemaan tässä. Moi!